Hunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. Masto, tervetuloa Nilo Show Maston tiloihin. Meillä on tänään aiheena DJ Academy. DJ Academy. DJ. Kuka ei tiedä, mikä on DJ Academy? Tiedätkö sä, mikä on DJ Academy? Tiedän, mä oon siinä 2 vuotta ollut mukana, niin kyllä mä nyt tiedän mikä. No, just joo. Älä suutu kultapuppeli, kato, oot ihan rauhassa. Kyllä sä joku päivä tiedät. Meillä on Mikä on? Mikä on? Mikä meillä on? Mikä meillä on? Mikä meillä on? Eikö meillä ole tällä DJ Academyin info? No on. No niin. Meillä on DJ Academy info-tilaisuus. Tilaisuus, kyllä. Tilaisuus. Meillä on tulossa Tällä 3 hengen tilaisuus. Petteri Ursin tähän kohta kai, sitten kun hän ehtii tuolta monitoimimies. Hei! Mä viittin taputtaa, kun täällä on kahvia. Tervetuloa. Totta kai. Mä oon tähän jo. Elikkä DJ Academy on aiheena. Ja siis mä en valinnut tätä aihetta tähän mun showhun, vaan tuottajat painosti mua, että on hyvin tärkeä ja ajankohtainen, eikö Hyvä, niin? mä en kyllä osallistunut mitenkään pois, mutta joo. Niin. Että niinku ylemmiltä tahdoilta tuli, että jos joku niinku on silleen, että että mähän on ollut TI-aikoinaan Niin oot. Disco Glowssa torstaisin. Mikäs Aaken DI-nimi oli? Mikä Haakel oli? Sir Richard. Niin Sir Richardin Olihan se opeissa jotain ja muitakin silloin. sitten siellä oli toi Haris myös soittamassa. Me oltiin niinku 300 siellä. Joo. Aluksi me oltiin 200 Aaken kanssa ja sitten Haris jossain vaiheessa kanssa tuli. Terveisiä Hariselle, jos katsoo. Ja Aakelle Aakelle kanssa kans. tietysti, totta kai. Aakella oli sellainen hyvä levy, se oli sellainen, no niin, nyt meillä on Niilo tunti aikaa. Mulla on tämmöinen levy, missä on valmiiksi miksattu kaikki. Et tän kun laittaa, niin voidaan käydä röökillä ihan milloin vaan. Se on hyvä. Siitä se tostaa Siis se, niin, ja sitten se on semmoinen on ihan hyvä periaatteessa olla, jos tulee joku hätä, että tarvii poistua hetkeksi. No joo, niin totta. se on pakkokin olla melkein joku hätämiksi-levy. Mutta tässä oli niinku väärinkäytöstä mun mielestä. Mun mielestä jos tupakalla lähtee, niin sit se on väärinkäytöstä. Niin. Aake. Mutta jos niinku maha on sekaisin, niin sit se on No sitten joo, totta. Onko sun käynyt silleen, että sä oot ollut kipeänä töissä vai? niin, tai maha sekaisin? On. Onko? Siis mä olin ihan täysin vatsataudissa. Ja mulla oli samaan aikaan murtunut kylkiluu ja sormi. Mikä oli Mikä on tosi outo yhdistelmä. Oli. Siis Kylkiluu voi sanoa, ja että sormi. oksentelet samalla, kun sulla on kylkiluu murtunut, niin ei ole hauskaa. Ei ole. Niin. Mutta töihin se on menty. Miten niin? No on, ei näistä hommista mitään vapaata saa. Okei, hei, käydään aluksi ihan silleen, että ketä te ootte. Ja miksi te ootte niinku DJ-hommissa mukaan? Olisiko mitään? Joo, aloittaa tästä Rikusta, niin. Riku, nuorin ensin. Kokko. Ja DJ-nimi on Ricky Boy. Ricky Bonfire. Mulla tuli itse asiassa nyt keväällä 9 vuotta näitä hommia täyteen. Oikeesti? Kyllä. Mitä? Mutta sä oot vasta 12-vuotias. Tiedätkö, se oli suoraan, että se mutsi kun potki mut päiväkotiin, niin se oli saman tien niin faija antoi levylaatosta, että mene tonne sinne päiväkotiin soittaa vaikka noita, niin menee päivän mukaan. Oikeesti? Joo. Siis, ota, eli DJ Academy idea on se, että jos mä vaikka haluan DJ:ksi, niin mä menen niinku DJ Academyin. Joo. Miten sä oot tehnyt sen sitten? Miten susta on? Mä oon tullut ihan Fajan kautta. Fajan kautta? Faija entinen DJ ja sitten Niin. just Hotipeten kautta tullut näihin kuvioihin. Joo. Vähän siirrätät mikkiä nyt, anteeksi Ja katsojat. kun mä rupesin soittaa noissa baareissa, niin himassa soittelin. No. Himas. Himas, Joo. tiedätkö kunnon, mikä tää on tää bedroom DJ, eli niinku... Moni Siis toivoo, että makuuhuone et olisi siitä sitten edennyt hirveästi. Niin. Meillä olisi kaikille paljon mukavampaa, jos sä soittelisit siellä kotosalla. Niin. Siis miten sä siitä menit Petterin kanssa niinku
Petterin kanssa? Ei, siis kun toinen mä kerkes tulin soitella vai kuinka? Ei vaan se, missä vaiheessa niinku... Ai meillä? Meidän parisuhde vai? No eikö meidän parisuhde alkanut jostain eikö me oltiin pelaa keilaamassa, niin. Se taisi olla se, kun ensimmäistä kertaa tutustuttiin. Joo. Että kyllä me ollaan toisemme tiedetty, mutta ei silleen tunnettu. Ja sitten Siis mä muistan, minä vuonna niinku tää tapahtui? 2016. Olisiko 16? Varmaan. 2006, niin okei. 2015. Joo, Hienoa, kun toi 15. Eveliina, Niin. Aka, Petterin vaimo, Ursin tuolta. Huutaa Silloin minä hyvä vuonna, niin. Liian hyvä. Säve. Liian pitkä. 2015. No, Mä yritän rauhoittaa sun jalkaa, mutta toi kuuluu tohon, kato. anteeksi. Mä tiedän. Nyt Ei se Okei. jännitä, se on vaan neuroottinen. Niin. mulla on jotain pääsvikaa muutenkin. Niin, siis mä muistan, siis mikä tää oli tää kollektiivi, mikä teillä oli ennen? Mikä? Siis missä oli toi iso L ja sitten toi... Mainostoimistomoottori oli silloin Joo. ja sitten oli iso L ja Oliko nää niitä aikoja? Clubworksin. Niin, Mikä se DJ-jutun nimi oli? Mikä? Clubworks? Niin, Clubworks, joo. Kun mä muistan, mä olin silloin jossain teidän pikkujouluissa. Joo, niin oli. Sitten kaikki oli Aloittiin me tuossa siinä saunaosastolla. Joo, siellä se oli alhaalla. hauska. Sitten mä muistan, että ekan kerran mä tapasin niin kuin kaikki ne tyypit ja DJt. Ja sitten mä sanoin, joo, toi on niin kuin opes mulla nyt. Sitten kaikki ne DJt, ketä siellä oli, ne kävi silleen, niin kuin, hei, jos sä haluat oppia niin kuin mitään. Ja sitten ne kävi jokainen dissaamasta niin kuin edellistä, joka oli käynnissä sanomassa jotain. Sitten, että on toi ihan hyvä, mutta ei se oikeasti. Jos sä haluat oikeasti oppia jotain, niin toi mun oppii. Niin kuin jokainen kävi dissaamassa kaikki. Mä olin silleen, että mikä tää jengi? Niin Mutta eikö se kuulu vähän kulttuuriin, että niinku... no kuuluuko se DJ-kulttuuriin? Kyllä se on aika yksinäistä duunia, että se ei ole hirveästi laumaeläinten. No joo, tietenkin se on yksinäistä, mutta onhan sun tarvii olla se tavaraa ryhmänjohtaja jo duunissa, että et siellä niinku omia kikkoja harvemmin lähtee mielellään jakamaan, kun on keksinyt jonkun hyvän jutska. Se on ihan totta. Ja... No mutta mitä te teitte siis silloin kun te kävitte soittamassa ton Kimmon kanssa, niin soititteko te yhdessä siis? Kimmo soitti yleensä toista puolta ja minä toista puolta, tai oltiin eri baareissa, mutta samassa kaupungissa. Niin okei, niin, ja se oli semmoinen juttu. Joo, Kimmon kanssa asuttiin mitä? Niin, että sulla ei mitään 2,5 vuotta samassa autossa. mutta sulla ei mitään niinku yhteiskeikkoja silleen. Eli back to back. Niin Saatto meillä olla jotain. Mikä? back to back. Niin, Siis on sellaisia. on niitä joskus joo. Mutta te ette tee niitä. Nyt jos mä menen just tuossa koulun päättäessä lauantaina, niin mä tämän Samin kanssa mennään Raumalle. Kahdestaan soittaa. Joo. Onko se vaan silleen, että vaihatte sitten periaatteessa toinen saa taukoa vai? No siis se ihan voi soveltaa miten vaan. Mä kerran olin tuolla Lappeenrannan Kiklin Marlin, niin se oli keikalla yhden suomalaisen DJin kanssa. Ja Käy vähän nostaa. siellä soitettiin vuoron perään, sitten soitettiin loppuillasta, kun Sirpes oli hyvä meininki, oli vähän jallukolla, oltiin siinä 1000 tonnia vai jiekkupommeja, mun mielestä jompaa kumpaa, mutta voi molempia. Se on varmaan niin just. Ei ole niin justiinsa, mutta kuitenkin, niin sitten me soittiin, toinen soittaa vasenta ja toinen soittaa oikeeta. Okei. Se oli ihan Ja lennosta saatettiin vaihtaa vielä puolia siinä. No miltä se kuulosti sitten? Se oli ihan hauskalta. Me tehtiin silleen, että mahdollisimman lyhyitä vaihtoehtoja, että 10 sekunnin biisi soi ja sitten uusi biisi. Oota mä niistä, sori. Joo, ei mitään, kato ihan rauha. Mulle ei ole mitään. Tuo kuulostaa varmaan erittäin ärsyttävältä, että jos viitot lopettaa, niin olisi kauhean kiva juttu. Oota vielä yksi. Puhutaan seuraavassa satalla sitten. Tervetuloa. ASM samalla. ASM. Niin, tää on muuten niin. Innoittavia ääniä. Seuraavaksi Hyvä. leikitään vetoketjulla. Vois vetää joku featuring. Mitä muuta? Maastosta, onko meillä mitään asiaa maastosta? Milloin seuraava lähetys? Nyt meillä on tulossa toi karkkipussimien. tulossa. Joo, se on mä en hirveästi haluaisi avata sitä juttua. Ollaan ihan hiljaa. Joo, ja sitten se on ainoa lähetys, mikä todennäköisesti ei tule olemaan live, että se Okei, tulee, joo. että se tulee nauhoitettuna. Se oli hauska. Mutta se mä veikkaan, että jatkossa sitten tulee vähän niin kuin kaksiosainen, että eka tulee nauhoitettu osuus ja sitten päästään sit siihen itse karkkipussiin, niin sit se olisi live. Joo. Mutta katsotaan. Tuo on mielenkiintoinen juttu ja Olli Ripatti vetää. Ja... Nähdäänkö me kommentteja muuten? Kommentoiko kukaan? Voidaan me kattoo. Mä voin käydä. Mulla on Katso sen tohon. Totta kai. Kiitti. Kukaan näitä kommentoi, ei kukaan. Siis kyllä siellä on jotain kommentteja. On, siellä on. Mäkin on kommentoinut. Suutu hyvä mies. No niin mä sanoin.
Jos teillä on jotain kysymyksiä, voitte lähettää tuohon meidän YouTube-kanavaan suoraan. Me nähdään ne tästä saman tien. Ystävät ja kylänväki, veljet, jos Ehkä pienellä viiveellä. Laittakaa Tällä hetkellä tulemaan. meillä on 4 katsojaa, joka on ihan huippu. Yes. Jos vielä vähän vähemmän, niin saadaan parempia mainostajia. Niin Hei, mutta onko tuolla pihalla vielä nätti ilma? No on. Mä oon ollut tässä täällä kohta bunkkerissa aika kauan. Kauan olet ollut täällä bunkkerissa? Oletko nähnyt päivänvaloa? Oh. Ei se eilen aamulla tänne tuli ja niin. Mä toin sille vähän ruokaa tuossa välissä. Kalanpäitä. Se oli hyvä, kun Petteri tuli, niin että mä olin tuo nurkkaukessa, mä olin siellä kulmenen. Niin, välillä aina ketjusta irti ja haastateltavaksi ja sitten takaisin ketjuun ja Niin, nurkkaan. perus. Jos joku kuulee, niin mä oon täällä vankina. Miten Petteri story? DJ. Miksi sä oot DJ? Mutta on Mistä se hyvä niinku asema. lähti? Ei siis mennä niinku puolen tunnin. No miksei periaatteessa. Niin, no siis lyhyesti, ja tästä tulen kertomaan sitten kurssilla ehkä lisää noista hauskemmista kokemuksista. Mutta kaikki lähti itse asiassa Silen ja Samin DJ-koulusta, mikä oli Okei. Kasisalilla. Eli niillä oli tämmönen. Joo, ja mä ennen sitä Sä olin olit soitellut jo 15. jonkin verran, mä olin 15, Joo. jonkin verran soitellut tuolla Mukkulan Nuokulla. Sitten me käytiin se kurssi, se kesti jonkun muutaman viikon. Ja sitten oli samana vuonna Riku Jaron järjestämä samanlainen DJ-kurssi, missä oli paljon vähemmän mitään miksaamista, oli enemmän spiikkaamista ja illarakentamista ja radiotyötä. Okei, joo. Radiotyötä tällaista, niin, joo. tai sitten spiikkaaminen, että miten, jos sä oot niin DJ-kopissa ja keikalla ja lavalla ja näin, niin... Jos on jengiä mukaan. Niin, että No, mutta onko se oikeasti teidän mielestä sellainen juttu, minkä voi niinku... Että joku voi ns. Opettaa sut? On. Eikö se ole siitä On, fiiliksestä totta kai. kiinni? Perusteet ja sit Jaksottaminen. Se, että niin, ja sit se, että miten sä... Niin. Ja mitä kannattaa sanoa ja silleen, että... Sanotteko se paljon sit keikoilla? Niinku? No kyllä sitä välillä tulee niinku hypetettyä porukkaa. jonkun Jossain verran. keikolla niinku se, mun mielestä se on niinku Ärsyttävää. todella ärsyttävää. DJ-pääkin, niin. Niin, Se silleen, riippuu oikeasti tilanteet. En mäkään joka keikalla todellakaan niinku rupea höpöttää mitä sitä sun tätä, tai hypettää tai mitä muutakaan, koska se ei välttämättä se ei aina toimi. Se voi olla sellainen, että joko se nostattaa ilmapiiriä tai sitten se voit se laskea pahasti. niin. Se on ihan siinä, että jos sä oot semmonen, että sä oot koko ajan mikin varassa, niin se ei välttämättä ole, siis okei, jossain bileissä se on ihan eri asia. No joo, että jos silloin oikeasti niin. siellä jengi on tullut kuuntelemaan esimerkiksi vaikka jotain musiikkigenreä, mitä soitat sieltä, tai mistä se on musiikki. Tai sua, Niin, tai mua. Niin se on mut tuskin. eri asia. Niin, No ei niin vaan. tuskin. Tuskin yleensä sen tulee aina kysymään. Vedättekö te paljon jotain kotibileitä? Oletteko te soittanut jossain? Onko teillä joku se, hei tuu soittaa? No yleensä firman pikkujouluja tai ne jotain ihan hirveitä? virkistystilaisuuksia tai Siis omia virkistystilaisuuksia. Mitä oli, Silehän oli jossain, mä muistan minkä firma pikkujoulu se selitti siitä, silloin kun oltiin teidän luona silloin, se oli just tullut sieltä jostain firma, sit se on joo, että et se nukahti, tai siis sammu sinne jonnekin leviän taakse, ja sitten joku tyyppi tuli niinku herättelee se ja sanoi, että voit sä soittaa vielä, ja sitten se oli sanonut, no jos heitä ton verran rahaa joku ihan älyttömän summan, niin voimme pari tuntia tässä vielä olla, ja sitten se oli suostunut, okei, sitten se oli herännyt sieltä, silleen, mulla itse asiassa oli viime kesänä, mulla on kuulemma tänä kesän kanssa sama homma, niin tuossa Vierumäellä sellainen se on niitä makeita kesämökkejä. Joo. Ei ole rannassa, mutta se on siinä niinku Vierumäellä. Joo, golfkentä Joo, siellä. aika lähellä, joo. Niin erittäin makea sellainen kesämökki, tai siinä on se taloalue kuitenkin, niin siellä oli sitten synttärit, herran 50-vuotiaat. Ja se oli tilannut sinne DJ:n, saksofonistin ja viulistin. Ja ei ollut siis mitään semmoisia, että ne harrastaa sitä hommaa, vaan siellä oli oikeasti ammattilaiset. Toinen oli soittanut muun muassa Jannika P:n bändissä ja toinen tekee uraa tällä hetkellä viulistina ympäri maailmaa. Ja niin, oli siistiä soittaa niiden kanssa samaan aikaan. Siis samaan aikaan? Joo. Okei. Mulla vissi tässä puhelimessa taidaa olla videoita sieltä. Mä otin muutaman pätkän, kun mä siis soittelin jo hausea siinä. Ne soitti saksofonia ja viulua siinä. Niin mukana. Joo, se oli tosi makeeta. Okei. Et se oli sellainen, niinku, mä en ole hirveästi muuten ollut periaatteessa tommoista niinku okei, mä oon just niinku Petteri äsken puhui noista firman pikkujoulusta, mutta niissä mä oon ollut jo. No onko ne kivoja teidän mielestä? Ne on erilaisia. No ei, Häät tai on ollut. mukavia, mä tykkään tehdä häitä kyllä. Entäs niinku jos on firman pikkujoulut? Ne on vähän omanlaisia. No, sä kerro nyt, avatkaa vähän. Porukasta aika paljon siis. Joissain firmoissa on soitat noin koko ajan. Pien sun puheen. Niin se Sä oot ihan koko ajan sen näköinen, että sä oot hölöttää. Niin on. Niin.
Niin, Kato tuosta, sillä ei ole off-nappulaa nyt kun se päästään Ei niinku oo. lähetykseen. Liikaa aika Niin. Nyt se suutuu ja on hiljaa kokonaan. Antaa nuorempia jutella. Joo, niin se riippuu porukasta. Mäkin on ollut Mut kun ne puhuu eikä mitään asina, ei vaan. erinäköisesti pikkuiluista firmojen, niin se on oikeasti, jotkut firmat on semmosia, että se ilmapiiri on semmoinen, nyt tänään on pikkuilu, tänään pidetään hauskaa, tänään vetää viinaa, ei mitään väliä, paljon se maksaa, vetäkää kaikki vaan niin paljon kuin sijoitu sietää. Ja sitten jotkut on taas semmoisia, että niillä on just jotain juomalippuja annettu 2. Niin. Niin kuin, ota tosta noin. Ja sitten on vähän rupeaa silleen, että kun ne on syönyt ja kaikki niin pakolliset asiat on tehty, ne rupeaa pikkuhiljaa tsiikailemaan kelloa. Niin, haluaa lähteä menemään. Lähtee käymään jonnekin muualle. Niin se varmaan riippuu niin paljon firmasta, että mikä Niin ilmapiiri siellä on. Ja sitten just yksi mikä mä oon huomannut, siis kun näissä firmoissa on ollut just pikkujouluja, niin kun on tehty ohjelmaa sinne. Se on oikeasti semmoinen, että jengi lähtee niihin mukaan. Sitten kun on semmoisia pikkujouluja, että siellä on just se, että siellä saattaa olla yksi bändi, mikä soittaa, sitten siellä on DJ, joka soittaa. Niin se on niin kuin DJ:n näkökulmastakin hyvä jonkun bändin jälkeen ruveta soittaa, kun on joku vetänyt 2 tunnin setin. Kello rupeaa näyttää jo 12-1, kun jengi rupeaa olemaan siinä kunnossa, ei jaksa enää. Niin sekään ei ole kauhean kiva niin kuin ainakaan kannalta, että se vähän latistaa sitä tunnelmaa. Sitten yrität ruveta tekemään bileitä ja jotkut tykkää jostain musiikista ja yhtäkkiä sä huomaat, että siinä onkin porukkaa tanssilla, että hei, hyvät bileet alkoi. Sitten yhtäkkiä ne rupeaa pikkuhiljaa laskemaan, kun jengi rupeaa häviämään. Niin, no tietenkin. Paskat bileet. Oliko meillä muuta vielä tässä? Ei, hyvästi. Ei. Siitä, okei, sä kävit siis kaikki kurssit. Siis ne oli semmosia lapsille suunnattuja kursseja. Vähän samanlaisia kuin vedetään täältä kerhoa. Mutta se oli opettavainen, että siinä käytiin joka tunnilla eri asioita läpi. Eikä sellainen niinku, ei alas käy oikein. Ei, tää oikein. Kuuluuko hyvin? No kyllä mä näen tosta, kato tasot heittelee Joo, punaisella. okei. No mitäs, sit sä kävit kurssit. Joo, ja sitten Riku Jaro itse asiassa soitti mulle varmaan viikko sen jälkeen, kun kurssit oli loppu, että olisi yksityistilaisuuksia ja tämmöistä, niin, että pystytkö menee. Ja minä kävin Hassilta vuokraa kamat ja menin. Joo. Siitä lähtien oli niissä hommissa sitten myös. Joo. Suojatyöpaikka. Suojatyöpaikka, ei. No niin, nyt on monet sanoo, että pidä suojatyöpaikassa, kun eivät toiveet läpi. Okei, sitten tästä innostuneena, haluatko kertoa vähän niin kuin DJ Academyn historiasta? Mikä on DJ Academy? DJ Academyhan on jatketta niille ajoille, kun aikoinaan pidettiin kursseja. Joo. Ne oli vähän vapaamuotoisempia ja eikö enää ole sitten? DJ-kursseja. Niin. Siis mitä mä pidin aikoinaan. Yleisesti on paljon. Tosi vähän. Okay, tosi vähän. Et yleensä ne on just semmosia, että joku ohjelmatoimisto on vailla DJ:tä ja sitten ne kouluttaa. 2 tai 3 tai 1 tai 5. Siis niinku niin. Ja sitten ne ottaa ne töihin, mitkä sieltä niinku on pärjännyt tai haluaa tehdä hommia. Nyt semmosia varmasti on Suomi pullollaan. Ohjelmatoimistoihin täällä on tosi paljon Suomessa ja hyvin pärjääviä ja ammattilaisia. Sepä siinä onkin, että yleensä kun tarvitsisi olla työkokemusta ennen kuin aloittaa, ei voi ottaa ihan semmoista bedroom DJ:tä, mitä säkin oot varmasti aluksi ollut. Että sua on joku kouluttanut ennen kuin sä oot lähtenyt sinne. Hottihan minuakin silloin koulutti aikoinaan, laittoi, että tuossa on pinolevyjä ja soita. Itse asiassa ensimmäisen kerran, kun mä oon keikalle mennyt, niin silloin oli mun faija oli mukana, että hän just kertoi, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Mutta sen jälkeen mä olin kyllä yksin. Mulla oli Lavidan aikoja, niin ketähän siellä nyt olisi ollut. Olin mä silloin, kun kumminkin jo useamman vuoden tehnyt hommia, niin oli olisiko joku Aki Rämö taisi olla sellainen, niin kuin, että ei siis oikeasti skarppimies, tietää mitä tekee, ja sitten siellä oli hirveä määrä tietoa ja levyjä ja musiikkia. Sitten mä ostin siltä, kävin aina sellainen plärää vähän levyjä ja sanoin, että okei, no anna ton ja ton verran rahaa, niin hän luopui näistä levyistä. Ja sitten mulla oli pari laatikollista niin kuin hyvää, mutta vähän vanhempaa, silloin kun levyt tuli vähän eri tavalla. Niin voi sitä aikaa. Niin, voi sitä aikaa. CD oli kyllä kivaa aikaa. Ja vinylit tietysti. Mut hei. DJ Academista. Mikä on? DJ Academy on siis jatke tämmöisille kursseille, mitä me ollaan tehty useammaskin ohjelmatoimistossa. Mutta tää on niin valmiiksi käsikirjoitettu kuin olla ja voi. Eli me käydään kaikki erilaiset osa-alueet läpi. Itse asiassa mä voisin katsoa meidän kalenterin vähän, että milloin meillä on
meillä noi päivät on, eli Eli tuolla näkyy toi hakuaikahan on nyt käynnissä. Linkki näkyy tuosta Joo. meidän djacademy.fi ja sieltä löytyy se hae, kurssille. kyllä. Ja sieltä löytyy se hae valikko, niin siellä on suoraan sitten. miten sinne laitetaan niin nimi Siellä on omat ja tiedot. Siellä on ihan tiedot kaikki, ja, kyllä. Ja siellä lukee myös kurssihinta ja näin. et sit, ja paljon tää kustantaa? Tämä on 420. 420, eli jos on niinku rahanpula, niin pikavipit. Niin, kyllä. Ja aina, hei, Kun laittaa, niin ne on kesäkuussa hyvin. meillä on useasti tullut kysymyksiä, että voiko maksaa osissa tai näin. Niin aina on pystynyt maksamaan. Aina siis ollaan joustavia, mutta minkä takia tämä maksaa? Tähän tuottaa Foundation ry. Tämä on voittoa tavoittelematon järjestö tai yhdistys, niin tämä maksaa ihan sen takia, että meillä on hyviä opettajia, joille pitää tietenkin korvaus tästä saada. Plus meillä on sitten matka tuonne Remedille, eli vuokrattuna bussi. Mennään Remedille ja siellä on vähän, sanotaan näin, kurkun kostuketta ja viihdykettä sitten tuolla bussissa meillä. Ja siitä on niin kuin kaikki meidän oppilaat nauttinut ihan törkeästi. Vedetään perse. No eikä vedetä, ainakaan menomatkalla. Mutta joo, siellä on toi DJ RX, eli Ville Sorsa, mikä suunnittelee peleihin. Tai hän ei enää suunnittele, se on niin iso pomo, että se päättää, ketkä suunnittelee ja mitä suunnittelee. Joo. Mutta hän on se niin kuin äänivelho. Siellä ja se on erittäin mielenkiintoinen reissu. Se on iso pelistudio, siellä on kansainvälisiä graafikoita ja kaikkea tuottajia siellä sisällä. Jos muistat semmoinen peli kuin Quantum Break oli tuossa noin, ja nyt on se uusi peli tulossa. En varmasti nyt just muista sen pelin nimeä, mutta on tulossa, se on ennakkomyynnissäkin jo. Niin siellä tavataan sitten, tai käydään katsomassa ne studiot, että missä niinku jopa näytellään ne osat siihen peliin. Joo. Et tosi viihdyttävä reissu ollut aina. Tekis nää Invataxi-äänet täällä? Se on ihan legendapeli. Mitä sä oikein niitä mietit? Okesoftin peli, se on eri firma. Tiedätkö Invataxi? Ai et. Se oli sellainen peli, niinku, missä sä olit Invataxi-kuski. Joo, sit sun piti saada selvää, mitä ne puhuu, että mihin ne haluaa. Niin. Sitten jos ne veit ne väärää paikkaa, niin sitten ne vei sun rahat. Ei saa nauraa, se oli oikeasti, ei nykypäivänä menisi ikinä läpi missään. tietenkään. Mut joo. Päivämäärä. Okei, mä oon maksanut, mä oon hakenut, mä oon Niin. päässyt ineen. Niin. Mitä sitten tapahtuu? No meillä on hakuaika on vielä, että sulla ei ole mikään kiire. Joo, Että 31.5. loppuu vasta haku. okei. Eli tässä on vähän päälle Ensimmäinen tunti, kun meiltä tulee, itse asiassa siellä nyt on tullut hakuja sen verran, että mä käyn varmasti hyväksymässä suurimman osan hakijoista, ketä nyt on tullut. Niin meillä 8.6. päättyy joo, mä olen just haku. tulossa siihen, eikä kun 31. Ensimmäinen tunti. Joo, ensimmäinen tunti on lauantaina 8.6. Silloin meillä on alkuinfo ja keskustelupaneeli. Ja panelisteina meillä on tänä vuonna, Missä on alkutunti? Mihin mä tuun? mä sen ilmoitan sitten Okei, ne, ketkä on hyväksytty. Mä oon niin innoissani. Ei mä kerro, tulossa. muuten kaikki Okei. tunkee sinne samaan Kuka siellä on aikaan. alkupaneelissa? Alkupaneelissa meillä on Lasse Haikonen, Tapani Ripatti. Voi olla, että mä menen itse panelistiksi jopa tällä kertaa. Sitten mä mietin sitä, että pitäisikö ottaa meidän viime vuoden valmistuneesta yksi. Ihan mun mielestä ehdottomasti siellä on yksi, mikä sai saman tien töitä, kun valmistui. Okei. Et niin kuin on tosi hyvin päässyt mukaan Valmistuuko gameihin. Kyllä kaikki valmistuu. Paineet. Ja annetaan Diplomi. tukiopetusta. Saaks diplomin? Saa diplomin, hienon diplomin saa, kyllä. Ja sitten jos on hyvin mennyt kaikki, niin on mahdollisuus myös työllistyä. Joo. Tai sitten tulla meille yhdistykseen Pitäisikö ilmaiseksi työkkärin? töihin, niin kuin sinä. Totta. Niin. Tässä käy työkkärin kautta tehdä Hashtag joku. Petteri eläkkeelle Yhteistyö. 2019. Piste. No mä oon miettinyt sitä, ja mä muistaakseni jossain vaiheessa olinkin tuonne TE-keskukseen yhteydessä, mutta ne ei ymmärrä tämmöisiä, kun ne ei ole niiden järjestämiä juttuja, niin ne ei oikein tajua. No Ja alihankkija. sitten kun nämä on maksullisia, niin ei TE-keskus maksa tämmöistä koulutusta. Tai voisi kyllä maksaa. No miksei? Onko kukaan TE-keskuksesta katsomassa meidän lähetystä? Niin. Saa laittaa, TE-keskus, niin ottakaa yhteyttä. joo, saa laittaa mulle mailia. Kyllä mä ihan mielelläni kerron tästä lisää. Seuraava tunti, 15.6. Nämä on kaikki lauantaisin. Lauantaisin aina. Joo, aina lauantaisin. Ja tunti kestää sen 2-5 tuntia. Joo. Että kaikki kerkeä harjoittelee. Ja nyt ollaan vähän haalittu niin kuin opetuskamoja. Eli me pystytään samana päivänä soittamaan useammalla kontrollerilla ja
parissa eri tilassa, tässä ihan vierekkäin Lahden keskustassa. Niin useampi pääsee kokeilemaan pidempään. Ja se 15 meillä on musiikki ja miksaaminen. Ja siihen oli tarkoitus, että toi DJ Neon tulee opettamaan vinylille soittamista ja yleensäkin puhuu musiikista, että minkä takia sitä soitellaan. Aika paljon tuosta myös puhutaan siellä alkuinfossa tai siinä paneelikeskustelussa. Joo. Tapani ripatti tapansa mukaan, niin ripattaa sen koko asian niin juurtajaksain läpi, että se selviää. Tässä kaikki tämä sama meininki, missä ylipappina toimii DJ ja sit muut on siinä rytmissä mukana. Se on tosi mielenkiintoista kuunneltava, kyllä. Totta muuten. Kyllä. Mä en ikinä ajatellutkaan tuota. No, se on ihan hyvä ajatella sinunkin välillä. Sitten lauantai 22. kuuta. En mä tiennyt, että sä ajattelet oikeasti välillä. Silloin on juhannus, niin pidetään vapaata. Kukaan ei tee mitään. Silloin tai tekee mitä tekee, niin mä en halua. Niin, mistä kokko tulee taas. Poltetaan kokko. Onko sulla joka päivä juhannus, sä oot keikalla? Sä oot ihan tules. Mä oon nyt joutunut pitää sairauslomaa eikä juhannus. Ymmärrän. Niin mäkin. Sitten lauantai 29.6. niin sitten käydään läpi CD-soittimista nykypäivän kontrollerilaitteisiin ja kaikki siihen liittyvä noin kevyesti. Eli tällainen niin kuin nykypäivän teknologia, tietotekniikka. Sitten 6.7. mennään Remedylle. Remedy. Ja Siis missä tää sijaitsee tää Remedyn? Eikö se ole Espoota? Okei. Okay. Joo, Espoon puolella. Voitko tulla muuten vaan mukaan? Sä voisit tulla vähän niin kuin viime vuoden oppilaan hinnalla. Siihen on oma hintansa niille. Että mä saan, että katsotaan paljon meitä on, että jos joudutaan ottaa isompi pussi, niin sit se totta kai... Toivoisi olla mielenkiintoista. Se on helkutin mielenkiintoista. No. Suosittelen. Se on siis, siitä on jäänyt aina hyvä maku suuhun siitä reissusta. No joo. Viinamakku. Ja sen jälkeen kun vaihu eteen. Sitten sä rupeat kuulostaa ihan sileä. Missä me mennään? 20. Jo tuossa on yksi väliviikko. Väliviikko ihan sen takia, että jos meillä muuttuu tai tulee lisää jotain, niin siihen tulee sellainen ekstra päivä. Se on sitten ylläri, mutta siitä lähempänä. 27. Käydään läpi tapahtumasuunnittelua ja mitä kaikkea liittyy siihen, jos sä haluat järkkää jotkut omat reivit jossain kautta, että lavatanssi. Ihan siis kaikki, mitä haluat tuottaa jonkun kaverin häät, niin mitä sun tarvii tietää. Niin tapahtumasuunnittelu, se on hyvin tärkeä tunti ja siellä on meillä useampi luennoitsija, ketkä tästä kertoo eri vinkkeleistä, mitä tapahtumasuunnitteluun kuuluu. Ja sen takia tapahtumasuunnittelu nyt on tänä vuonna jätetty tuonne tokavikalle viikolle, koska että se olisi tuoreena mielessä, niin sitten tämä meidän DJ Akademin porukka niin jälleen kerran järjestää Lahden torilla Isoneppis-tapahtuman ja soittelee siellä ulkoilmatapahtumassa ja sitten sen jälkeen muutaman tunnin huili samana päivänä ja päädymme yökerhoon soittamaan valmistumispileisiin. Ja sitäkään mä en halua kertoa hirveästi enempää, koska... kerro missä tai mitä. En kerro vielä mitään, ihan johtuen parista asiasta. Joo, että pysykää kanavalla. Mä kerron tuolla meidän Facebook-ryhmässä DJ Academy Finland, niin siellä tulee tietoa kyllä. Yes. Käykää seuraamassa sitä. Tai seuratkaa tätä kanavaa, kai mä tännekin. Niin, joka puolelle. Niin, kaikkea mitä me tehdään. Tehkää kaikkea. Ja kaikista. Tähän kuulostaa loistavalta. Tämä oli aika yksinkertainen. Siis monta vuotta tämä on nyt ollut? Tämä on nyt kolmas menossa. Ja se mitä ollaan nyt palautteita saatu, niin jatketaan niin pitkään kuin on kiinnostuneita. Et niin kuin, jos olisi tullut paskaa palautetta ekan tai tokan vuoden jälkeen, niin mä olisin jättänyt sen siihen, että ei meistä ole tähän. No, monihan kritisoi kollegat sitä, että kun enhän mä osaa opettaa, kun en mä tiedä itsekään mistään mitään. Just mistä puhuit. No joo, mutta tässä onkin semmoinen hyvä puoli, että eihän mä itse siellä pahemmin ole opettamassa. Niin. Että mä otan semmoisia, jotka oikeasti tietää. Joo. No mä teen samasta. Niin mä pesen kädet siitäkin. Mä teen samaa niin kuin stand-upin saralla. Niin, sä juodettaa porukan sisään. Joo. Sitten mä otan parhaat koomikot ja ne saa mut näyttämään. Se on juuri näin. Mutta sitähän se on yhteistyötä kuitenkin. Kerrotaan joku pierovitsin, kun se meni siihen. Hei.
En. Seuraavaksi. Eikö sä kerro pierovitsejä? En mulla kyllä yhtään, en mä ole ikinä kertonut pierovitsia. Mikset? No, mä tiedän, mun mielestä jos sä pieraset, niin jos se on jo vitsikästä. Niin. Niin kuin sinänsä. Tarviiks? Niitä jos se, niin. No riippuu vähän minkälainen pieros on. Likasta. Niin, Mutta ehkä me puhutaan jostain nyt asiallisemmasta, kun tää piti olla Niin. tällainen. Heitä noin pierovitsit sinne Niilolle ja tänne silleen. Niin. Hei, milloin sulla oli keikkaa nyt viimeksi? Mä olin eilen Helsingissä ja nyt meillä on, oliko se 4.5. tulos Suomen hauskimmat Mammut Lahteen Tirra, joo lauantaina. Okei. Ensi viikolla itse asiassa, sehän on jo kohta. Niin siellä. Ketä siellä on esimerkiksi? Siellä on muun muassa toi Naurun tasapainosta tutut Mebe ja Fatih Ahmed. Ja sit siellä on joku kiintiövalkoihonenkin kyllä. Eikö mikään noin vaale? Ei. Jotain rajaa. Eikö joo, kyllä se saattaa olla noin vaalea. Siis tommonen albino. Mä Albiino. oon vähän ruskettunut. Missä albino? Sä oot takaisin Punastunut. ketjussa kohta tuolla nurkassa. Punastunut. Kyllä isi, älä lyö ainakaan. Niin. Et siellä on ensi viikon lauantaina Tirrassa. Sinne saa liput ostettu ennakkoon ravintolatorvi.fi, sieltä liput. Niin. Ja Ei sen tää tiketti. lippu.fiin palvelu se kai on se, niin kuin menee sen kautta. Alright, me ollaan näköjään saatu kommentteja. Mä en kyllä näe tonne asti. Minkä ikäistä porukkaa kursseilla on ollut? Kertoo meille Ari H. Ikäjakauma on, ensimmäisenä vuonna oli ikäjakauma vissiin 18-60. 60. 60 taisi olla, Joo. joo. Viime vuonna oli sitten aika lähellä aika nuorta porukkaa. Sitten oli, nuorin oli varmaan se joku 18, olisiko vanhin ollut sitten joku 30. Sitten meille sanottiin, että meidän pitäisi miksata tasot kohdille. Kuka on sanonut näin? Tee sissi. Jaha. Meillä on näköjään pieniä teknisiä ongelmia ollut. Ei meitä kiinnosta nää Meillä on tasot. vaan yksi mikki, ei tässä nyt Ei tässä mitään hätää oo. Joo, ei tää mennä nyt yhdellä mikillä tällä kertaa. kuulette. Se on vaan, kato, toi Riku on just tuolla edessä, niin silloin se ei hyvin ota siitä, mutta se ottaa niinku me parrakkaammat ja tummemmat tässä, niin Niin. meidän ääni kuuluu paremmin. Huudella täältä taustalla. Sä oot niin haalee. Haalea. Mitäs muuta meidän tarvii kertoa? Ei mitään muuta. Ei ne halua tietää muuta kuin ikä. Et Ari H. Ihan kaiken ikäiset tervetuloa, iällä ei ole mitään. No kunhan oli 18. Vuonna yli 18, niin Muuten ei ole mitään väliä. Niin. En mä tiedä, onko tässä muuten ei muuta kuin tere tulemasta vaan. keskimääräinen katseluaika on 8 minuuttia. Sitten ne on laittanut meidät pois. Niin. Aika kauan. Se oli se mun monologi, just se 8 minuuttia. Aika kauan jaksaa niin On. kuunnella meitä. On. Tosi suolasta. Mutta olihan meillä, mikä lähetys oli, että keskimääräinen kuunteluaika oli jotain 18 minuuttia. Se oli aika pitkä. Okei. Nyt on hyvä. Se on ihan hyvin. Ihan hyvää statistiikkaa meillä noin kaiken Me kaikkiaan. istutaan tässä niin kauan, että toi näyttää 20. Se on Ai vähän säröä. Ei vaan. Ai nyt se oli ihan kovalla sit ja... Aivan. säröä. Toi on kyllä vähän turha herkkä toi mikki. Se on. Mäkin on vähän liian herkkä. Se on. Tähän touhuu kyllä nyt. Ei joo. Mitä? Oh. Sä nyt voit tommoista härskiä läppää. Ei tää härski. Mitäs teet tämän jälkeen? Mä menen kotiin nukkumaan. Mä menen itkemään. Mm. Oliko tästä infot? Tässä oli info. Tässä oli tärkeimmät infot. Kattokaa sieltä djacademy.fi-sivuilta. Siellä on tietoa. Siinä lisäillään tietoa, mutta varmaan jos haluaa niin kun, ihan täysin viimeisintä tietoa, niin Facebook-sivulla, niin siellä Joo. tulee. Ja sulle varmaan voi lähettää mailia tai jotain. Jos on... Mulle voi laittaa suoraan mailia, siis jos haluaa hakea vapaamuotoisesti tai kysellä ihan muuten vaan asioita, niin voi laittaa hae@djacademy.fi. Yes. Et sinne voi laittaa vapaamuotoisesti, jos ei muuten pääse. netin Toukokuun kautta. viimeinen päivä on viimeinen hakupäivä. Kyllä. Ja no sieltähän tuli nyt sitten. Niillä on paras. Katso sitä yöchattia. Niin on. Juttu tulee niinku ihan kiukuun. Meillä on siis suunnitelmissa on myös yöchatti. On, mutta mä en voi, siitäkään mä en voi vielä kertoa, koska tää meidän juontaja on semmoinen
Se sanoi, että vanhempi parta, mutta se kuulostaa, että Niilo tulee meille yllättäen ja se ei tiedä En sitä mä niin itse. vanha. No et olekaan, mutta sun parta on. Niin, Sä oot 50 kohta. Mitä sä huutelet? mä käyn 5.10. kohta enää vuosi. Sitten mä rupean käymään. Niin sanois mulle. Mulla hikki tässä vaiheessa, kun menin miettimään. Mutta joo, kyllä tuo yöchatti olisi sellainen hauska. Oikeesti yösätti viikonloppuisin. Niin, no mietipä nyt joku lauantai-yö, kun joku... Tullaan keikalta. Niin. Tullaan tähän näin. En minä tule enää keikalta, mutta niin, sinä jos tulet. Tähän näin istuttaa, että tämä tuoli ottaa oikein hyvä asenne. Avaa yhden laatuölppösen ja kuule. Rupeaa Niin huomaat, että juttu tulee muutenkin, deitti-ilmoituksia. niin sitten rupeaa tulemaan kuule kaiken näköistä. Deitti-ilmoituksia tohon noin. Niin. Joo. Mä rupean jakaa sua tuolta. Niin. Jakaa mua. Joo, teet semmosen nätin kuvan, tiedätkö, tuohon noin laidalle. Nyt saatte Niilon 8 tunniksi. Pistää huutokaupan joku päivä pystyyn. En mä halua. Joo, 44-vuotias ei ole liian vanha tähän meidän. Tervetuloa vaan. Tervetuloa Ari H. Ei kun hakua vaan ja DJ-uran käyntiin. Siinä muutama paikka on vielä. Ja nyt jos sattuu käymään niin, että hakuja tulee 10 lisää, niin sitten me tehdään niin, että me pistetään 2 ryhmään ja jaetaan sen mukaan, koska muuten, jos 20 on, niin se ei ole sen Niin, rahan se arvosta, että ei kerkeä harjoittelemaan eikä oppimaan kunnolla. Joo. Että sellainen 10 ryhmä on aina optimaalinen, mitä ollaan huomattu. Joo, okei. Okay. Tässä meidän täytyy organisoida tämä juttu kokonaan uudelleen. Ei tarvi. Kyllä tää on niinku... On, siis ei tässä nyt ole mitään. Ei, mutta vielä mahtuu ja nämä, ketkä on jo hakeneet. pätemään sitten. Riku pääsee pätemään. Riku on ollut iso apu mulla kyllä nyt tässä hommassa ihan nyt vitsiä heittämättä. Niin. Nämä saattaa kauniisti. Kyllä mä sua Niin ajattelen. mäkin sua. Isoja sydämiä Pelkkää lovea. Pelkkää lovea. Niin sullekin. Mut kiitos tästä infopaketista oikeesti. Että sä teet tärkeää lähetystyötä. Niin. Niin kuin DJ:n saralla. Tää on DJ:n siis puolen saralla. Tai te teette. täällä siis ekalla kurssilla oli ihmisiä, ketkä haki äänimieheksi, miksaajaksi, tai ääniteknikoksi itse asiassa. Ja näin. Niin tonne, Ja sit oli, missä se koulu nykyään? Onko se Orimattilassa? Ei joku Lahdessa. Ei ole Lahdessa, niin se muutti ja sitten sieltä. yksi halusi radioon töihin ja sitten viime kurssilla on ollut ihan puhtaasti DJ-innokkaita. Niin on. Ja ketkä on oikeasti rakkaudesta lajiin, että on jo niin kuin ihan hyvä palkkaiset tuunit ja kaikki, mutta haluaa tehdä haluaa jotain oppia, muuta. Niin, ja joo. oppia ja näin. Tämä on siistiä, että Mitä on tulee tosi, niinku kaikki. kyllä. Erilaisia ihmisiä, miehiä, naisia, eri-ikäisiä. Se viime Ja se on, kurssista, sori, että keskeytin, mutta se on ihan väärin muistanut, jos oli peräti jopa 50% viime kurssilaista, niin on tällä hetkellä omien tietojen mukaan varmasti töissä. niin, vähän niin kuin alan hommissa, Niin. kyllä. Niin oli karaoke-juontajaa ja Joo, niin on. siis et ihan niin kuin, tää on hyvä lisä kaikille. Ja sanotaan vaikka, että jos olisit ihan pelkästään ravintoloitsija, Jos olet pelkästään ravintoloitsija, pelkästään. niin pelkästään ravintoloitsija, mutta et Pikkujuttu. halua itse DJ:ksi, Niin. mutta haluat tietää, että mikä se homma on. Niin, Ja kun olet palkkaamassa jotain, niin voit vähän härnää, että kyllä mä nyt vähän tiedän näistä asioista. Niin se on ihan hyvää sellaista lisätietoa ja tämä on viihdyttävällä tavalla tehty niin kuin kokonaisuus, että tylsää hetkeä tuskin on. Joo. Joo, kyllä on hauskaa on ollut näissäkin, mitä itse on ollut. Kyllä. Yleistä häsläämistä ja säheltämistä. Kyllä huomannut, että porukka on kyllä oppinutkin. Pitäisiköhän mun mä menen Sen verran sanon vielä. tuonne tarkkaamaan. Mene sinne niin. Hei Oho. hei. Moikka. Hyi. Heippa hei. Nähdään taas. Tosissaan ei tarvi olla periaatteessa minkäännäköistä niinku kokemusta musiikillisesti silleen, että jos on oikeasti innostusta ja on halua tehdä DJ-hommia, niin ei muuta kuin tervetuloa. Jos on, Mitä jos ei oo? haluaa tehdä DJ-hommia. Niin, jos vaikka mun vanhemmat pakottais mut tähän kurssille, koska mä oon 18-vuotias ja mulla ei ole elämässä suuntaa ja mä en ole hakenut mihinkään kouluun ja mä en halua ja mun vanhemmat pakottaa, niin voinko mä saada DJ Akademin kurssista mitään irti? Voit. Voinko? Voit. Miten sä auttaisit tällaisen niinku No ainakin sä tiedät, vastahakoseen? haluatko sä tehdä uraa musiikin parissa. Niin mä en halua. Tai siis mun asenne on se. Niin miten sä niinku opettajana hoitaisit tällainen testi? Jos ei sua kiinnostaisi yhtään Mun tehdä, vanhemmat on pakottanut mun DJ Akademin kurssille. kyllä sut saa aina ylipuhuttua, ei se nyt ole mikään ongelma.
jos ei saa yli puhuttua, niin kyllä semmoisia asioita, siellä on niin paljon sellaisia asioita, mitkä niinku oikeasti tekee siitä mielenkiintoista semmoista, että niinku, vaikka ei tosissaan välttämättä ihan hirveästi kiinnostaisi joku DI-hommakaan, mutta kiinnostaisi esimerkiksi vaikka joku äänisuunnittelija tai ääniteknikko tai joku muu vastaava, niin se Mua ei kiinnosta. meidän koulu saa Mut jos mua ei kiinnostumaan siitä asiasta, Okei. koska Sä lupaat tän. mä kyllä pakotan sut on niskasta kiinni. Riku lupas, Petteri. Kyllä siis se, että kun jollain ihmisillä on just tästä DI-hommastakin semmoinen niin näkemys, että DI soittaa vaan musiikkia ja painaa playtä. Mutta kun siinä on niin paljon oikeasti asiaa, että jos sä oot oikeasti kiinnostunut musiikista jo pelkästään, niin kyllähän sä haluat oppia myös periaatteessa soittamaan. Todennäköisesti. Ja jos et halua oppia soittamaan, niin kyllä sä voit varmaan oppia siitä musiikista kuitenkin jotain. Kuitenkin suurin osa ihmistä kuuntelee musiikkia. Kyllä varmaan. Niin kuin päivittäin. Niin. Et niin kuin silleen, ja on semmosia niin kuin artisteja ja genrejä, mistä tykkää kuunnella niitä. Kuka on sun lempi DJ? Lempi DJ. Tää on vaikea kysymys, kun niitä on yksi. Kaikkien aikojen. Kaikkien aikojen kovin DJ. Tällä hetkellä sun niin kuin top 1. Sehän voi vaihella tietenkin siis tietenkin elämässä, mutta tällä hetkellä. No siis, kun en mä nyt oikeastaan tykkää vaan yhdestä. No siis yksi, mikä oli, itse asiassa Mikä on ollut vaikka joku lapsuuden, tiedätkö, ykkösnimi? Tiestohan oli totta kai niin kuin lapsuudessa silloin. Ja toi Armin van Buuren totta kai. On edelleen siis sellainen, niin kuin, ketä, jos miettii nyt nykypäivässä, niin, mitä itse kuuntelen, niin jotain Vinnivitsiä ja Headhuntersia ja Sub-Zero-projektia, eli just tuommoista vähän rankempaa konemusiikkia kuin perus. Se on sellainen, mitä mä itse tykkään kuunnella. Ja itse tykkään soittaa. Se on erittäin hauskaa soittaa esimerkiksi hardstyle, niin se on ihan hauskaa. No mikä siinä on, kun sä oot siellä DJ-kopissa ja soitat levyjä, niin mitä sä saat siitä? Kiksejä. Mitä kiksejä? Millä tavalla siis ne tulee? Niin mikään, siis on periaatteessa... Mistä se mistä se kiksi tulee? Niin no siis sit tulee aika euforinen siis mikä olo ja tunne se, että kun sä näet, että jengi tanssii ja että niillä on hauskaa. Joo. Sitten joskus sä saat jollain hypettämiselläkin, sä saat lisää, että porukka vaan niin jaksaa, että sä on mukana siinä hommassa. Sitten että se ilmapiiri on siellä sellainen niin periaatteessa tosi kiintyyntynyt, että niin jengi on mukana, sitten sä itse olet ihan fiiliksissä. Niin se on oikeasti siis erittäin sellainen, niin kuin, mitä sen sanoisi, silleen suomeksi ja fiksusti. Sellainen erittäin niin kuin, euforinen tunne tulee siitä. Okei. Niin Mä en ikinä päässyt niin pitkälle niin. mun DJ-uralla. En ikinä. Petteri sanoi, että meidän pitäisi lopettaa. Se viittoo tuo. Sanoi, että se ei tykkää, kun me vaan puhutaan tässä. Ei näköjään. Tää vissi rupeaa kuulostaa tältä yöradiolta. Petteri kirjoitti tekstiin paperiin, että älä haastattele Rikua enempää. Että kaikki, jotka on just hakemassa, niin ne peruu. Musta tuntuu, että tuo Petteri vähän syrjii mua, mutta mä oon tottunut siihen. Sen takia mä yritän pitkittää, että mä tulin mennä sinne liakaan tai kulmaan. Mitä sä menet tekemään tuonne kulmaan? En mä lähden kotiin varmaan tässä. Okei. Mitä sä oot tehnyt nyt? Sä teet biisejä tuolla. Joo, biisiä tuossa. Onko sulla SoundCloudissa vai missä? Ei oo siellä. Mulla ei itse asiassa nyt tällä hetkellä missään. Tosissaan hyvän ystäväni Isomän Juhon kanssa ollaan tehty musiikkia. Terveisiä Juholle. Ja sitä musiikkia ei löydy mistään. Ei vielä, me ei ole vielä julkaistu sitä. Julkaisetteko sitä niinku Spotifyhin tai johonkin? Se on vähän, varmastikin just näin, ollaan puhuttu siitä, ei ole vielä niinku mitään periaatteessa löyty lukkoon. Mutta ei ole mitään löyty lukkoon, mutta ollaan siis puhuttu, että niinku just tästä niinku Spotifysta ollaan puhuttu, että sinne laitettaisiin musiikki, mutta saman tien kun niin Spotify kun tulee niin. Sellainen pommaaminen alkaa Facebookin, Snapchat. Harmi kun enää Irkka. Tai onhan se vissi olemassa vielä, mutta itse en kyllä näy. Oliko sulla Irkkaalla? Oli. Mun nikki oli Mies kuuman maan. Mulla oli muistaakseni Kalevi Pers. Ei vaan, en mä muista mikä. Siellä oli. Me lopetellaan tältä illalta. Me lopetellaan tältä illalta. Kiitoksia kaikille. Olette ihania. I love you. Kiitoksia Niilo. Kiitti. Sä olet todella ihana.
Petteri, I love you, Juha, ihana. Kaikki Kiitos ihana. teille. Muistakaa Elämä on hakea. ihanaa. Muistakaa hakea. Varmasti laitetaan vielä, kerrotaan vielä ennen kuin lopullinen päivämäärä tuolle hakulle tulee, niin laitetaan vielä, mainitaan asiasta. Ei muuta kuin hei, huomenna on perjantai. Koittakaa jaksaa vielä huomisen duunissa. Eli oikein hyvää viikonloppua tälle etukäteen. Työttömille, koittakaa jaksakaa kotona olla. Kattokaa, kohta tulee uusi Game of Thrones jakso maanantaina. Mä en oo kattonut jaksoakaan Game of Thronesia. Kaikki kehuu sitä, mutta mä en oo jaksanut sitä itse. Sun kannattaa lukea ne kirjat ekasit varmaan. Mä oon yrittänyt tässä nyt Kimi Räikkösen kirjaa lukea varmaan puoli vuotta ja mä en oo sitä vieläkään. Oikeesti. Mä oon tosi hidas lukemaan. Mä en, se ei oo meikäläisen sellainen, niin kuin, mitä mä rakastan tehdä. Että mä rakastan istua kirjan kädessä ja katsoa, että ei oo meikäläisen juttu se silleen. Mä tykkään aina välillä lukea sitä Räikkösen kirjaa. Se on ollut hyvä. Erittäin hyvä, että jos et ole lukenut Kimi Räikkösen tehtyä kirjaa, niin lukekaa. Niin. Riku saa rahaa tästä. Sitten, En saa. jos te ostatte kirjoja. Mutta jos Räikkönen tarjoaa mulle... Mastokoodilla saatte alennuksen.